Välttämättä aivan luontevasti käännä se, että
Tämä on oikeastaan vähän sama kuin Suomessa. Ai, uudet pelkät ja silmi, ai. Sehän siinä mielessä on aika vaikea vaikea ehkä englanniksi kertoakaan, mistä tässä on kysymys, mutta enää donit sitten välttämättä sitten selvitä sitä sen paremmin ja apuhalla. Ja tosiaankin, mutta että suinkaan rajoitu pelkästään tähän ruokaan, että sittenhän täältä tässä voidaan katsoa ensinnäkin semmoinen esimerkki, jossa selvästi on ollut joku sanaleikki, mutta sen nyt ei vaan oikein käänny suomeksi tai englanniksi tai oikein muutenkaan. Ja sitten taas tässä on semmoista kuvallista huumoria, joka taas on aina suorastaan